koittakaapa arvata, mitä tässä laatikossa on. Mä oon nyt muutamassa videossa maininnut, että mä oon lapsuuteni kodista ottanut muun muassa mun nostalgisia leluja sekä vanhoja konsoleita mukaan. Ja tässä laatikossa on lisää kamaa, mitä mä pelastin sieltä. Ja se, mitä tässä laatikossa on, on ihan next level kamaa. Esimerkiksi tässä on ensimmäinen Hesa ja Vesa pitkä sarja. Ja ylipäätään kiitoksia tässä vaiheessa kaikille, jotka olette mun nettisarjakuvaani Hesa ja Vesa alkaneet lukemaan. Siitä on tullut aivan sairaasti lämmintä palautetta. Mä oon niin iloinen siitä, että mä pääsen jakamaan joitain mun ajatuksiani niiden sarjakuvien kautta. Ja ylipäätään mä oon tekemään tällaista komiikkaa. Mä oon nauttinut joka sekunnista, kun mä oon saanut näiden mun rakkaiden lapsuuden sarjakuvieni kanssa tehdä uusia tarinoita. Mä tuun joskus varmaan videolla noita Hesa ja Vesa pitkäsarjojakin esittämään, mutta se ei ole itse asiassa tämän videon pointti. Vaan tässä videossa mä haluan esitellä teille jotain, mistä mä en ole käsittääkseni en edes puhunut. Tässä videossa mä tuun kertomaan teille mun unohdetuista lapsuuden sarjakuvista. Elikkä nää on sellaisia sarjakuvia, mitä mä aloin tekemään Hesan ja Vesan jälkeen. Elikkä mä taisin lopettaa Hesa ja Vesan tekemisen joskus ehkä 13-vuotiaana tai jotain, mä en muista yhtään tarkalleen. Mä tykkäsin niin paljon sarjakuvien tekemisestä, että mä halusin alkaa luomaan uusia maailmoja. Mulla oli selkeästi sellainen tarinan kerronta tarve. Mutta harmiksi nämä projektit ei tullut kestämään mulla kovin kauan. Tämän sarjakuvasarjan nimi oli yksinkertaisesti Makke. Siinä seurattiin tällaista nuorta poikaa yläasteikäistä, jonka hiukset oli kovasti mahdollisesti Dragon Ballista Gokusta inspiroituneet, koska no, Gokulla oli mun mielestä siistit hiukset, joten mä halusin piirtää tälle samanlaiset basically. Se oli sitä aikaa, kun mä olin kasvanut kuitenkin sen verran Hesasta ja Vesasta, että mua alkoi ärsyttämään se, että ne oli vaan vaivaisia tikkuukkoja ja niillä ei ollut vaatteita tai mitään, joten mä halusin ikään kuin mennä siitä eteenpäin, joten Makke oli ensimmäinen sarjakuva, missä mä itse piirsin vaatteet. En tietenkään hirveän hyvin, mutta silti se oli niinku kehitystä eteenpäin. Mutta Maken kohdalla mulla oli yksi aivan tajuttoman iso virhe, joka lopulta tuli tappamaan koko tämän sarjakuvan. Jos mä vertaan Hesaan ja Vesaan tätä, niin Hesassa ja Vesassa mä ihan vaan aloin piirtämään niitä ja ne alkoi ajan kanssa muotoutua tietynlaisiksi ne hahmot ja ne tarinat ja se universumi kasvo, mutta Maken kohdalla mä olin ensin luonut kokonaisen universumin, kaikki taustajutut, mutta en vielä ainuttakaan tarinaa. Ja tää oli se isoin virhe. Mä oon piirtänyt lukuisia sivuja Makesta, jossa literally kerrotaan kaikki tieto siitä, kuten esimerkiksi tässä. Make on 13-vuotias veikeä poika. Hän asuu Amerikassa Denverissä Coloradon alueella. Niin, minkäköhän takia just Coloradossa? Voisiko vaikka olla sen takia, että Colorado Avalanche oli tähän aikaan mun kaikista ykkösjuttu. Se oli mun suurin intohimoni. Ja itse asiassa yksi näistä papereista kertoo Maken joukkueesta. Kyllä. Makke pelasi jääkiekkoa ja sen joukkueen nimi oli Denver Destroyers. Ja tässä on niiden joukkuekuva. Makke oli heidän joukkueen maalivahti ja sit sen paras kaveri. Mikäs se oli? Oliko se tää Nikke? Mä muistelin, että se oli toi Nikke. Niin se oli sitten niiden joukkueen keskushyökkääjä, kapteeni. Ja mä olin tarkoin miettinyt jokaisen noitten hahmon luonteet ja kaikki. Mä huvittaa kans se, että niiden valmentaja on Don, 26-vuotias, koska silloin mä ajattelin, että 26-vuotias on niin aikuinen. Ja nyt mä oon itse 28. Ja mä olin laittanut aivan sairaasti ajatusta siihen, miten tää homma toimii. Kaikkia ketjutietoja myöten ja kaikki tarkat iät ja pelinumerot ja vastaavaa. Mä olin tosi innoissani tästä. Mulla on tällaisessa ainoastaan yksi tarina, jossa näkyy, kun ne itse asiassa pelaa jääkiekkoa joukkueensa kanssa, mutta se taisi jäädä tyyliin ainoaksi. Ja tässäkään ei ihan hirveästi pointtia ollut. Mä muistan, että mulla oli tosi paljon suunnitelmia jo ihan niistä turnauksista omia pitkätarinoitaan, missä ne kilpailee siellä ja se olisi siistiä ja näin. Sitten tässä on lisää Maken tietoja. Makke vihaa todella paljon musiikkia. Käytännössä aina kun se kuulee musiikkia, niin se hajottaa kaikki mangat ja vastaavat näkökentästä. Tää vissiin liittyy siihen, että mä en ihan hirveästi tykännyt yläasteella kuunnella musiikkia. Mä vasta jossain vaiheessa aloin sit kunnolla kuuntelemaan jotain teknotransia ja punkrockia ja tämän tyyppistä. Mut siihen aikaan mä en tykännyt musiikista, mä olisin Makkeen istuttaa sen. Näistä paperista tää on ehdottomasti kaikesta käsittämättömin. Tässä näkyy Maken talon pohjapiirustus. Mä oon tarkkaan piirtänyt ensimmäisen ja toisen kerroksen pohjapiirustuksen. Ja sit lisäksi multa löytyy vielä tällaisia kolmeulotteisia kuvia niistä täysin samoista huoneista. Ja ne huonekalut on just oikeilla paikoilla kuin näissä piirustuksissa. Mutta mä oon myöhemmin miettinyt, että miten tää on olennaista? Minkä takia kenenkään pitäisi tietää joka neliöltä
minkälainen on Maken talo. Mutta mä luulen, että tääkin tulee siitä, että mä tykkäsin pelata Sims 2. Ja Sims 2. mä rakastin rakennusten rakentamista ja sisustamista, joten musta tuntuu, että tää liittyy siihen huumaan osittain. Mutta varmaan se isoin ongelma oli nimenomaan siinä, että mä olin sen koko universumin liian valmiiksi rakentanut, että sit se tuntui jotenkin tosi väsyttävältä alkaa ikinä tekemään niitä varsinaisia tarinoita siitä. Plus, että mä olin kaiken kiinnostavan ja mielenkiintoisen tavalla jo kertonut valmiiksi, eikä niitä pystynyt näyttämään niiden tarinoiden kautta. Se olisi tehnyt sitä paljon merkityksellisempää, kun ne oltaisiin näytetty tarinoissa, eikä vaan kerrottu tekstin muodossa, että nämä asiat on näin. Mutta siitä oppineena mä aloin tekemään toista sarjakuvaa, jossa mä otin täysin päinvastaisen lähestymisen. Eli tällä kertaa en tehnyt valtavia taustatietoja, vaan halusin ihan alkaa tekemään vaan hyviä tarinoita ja toivoa, että se maailma rakentuu siitä. Ja saman tien, vaikka näitäkin sivuja mulla on ainoastaan ehkä joku 7 tallella, niin se oli heti paljon mielenkiintoisempi maailma vaan sen takia, että sitä näytettiin tarinoiden kautta, eikä kerrottu kaikkia taustatietoja. Tässä on Smailimaan sankarit. Smailimaan sankarit. Tää oli oikeesti ihan hyvä, mä tykkäsin näistä. Inspiraatio tuli suoraan Hesasta ja Vesasta, koska siellä seikkaili myös Pölypallo-niminen kansa. Ja mä halusin tavallaan pölypalloista tehdä oman maailmansa, mutta mä vaihdoin sen nimen sit Smailimaan sankareiksi. Smiley tuli siitä, että hymiöitä, emojeita sanottiin ennen smileiksi. Tai ainakin minä sanoin, joten ne on Smailimaan sankarit, ei mitään emoji vaan sankareita. Mun ylivoimainen lemppari oli varmasti ninjapallo. Ninjapallolla on jälleen uusi tehtävä. Hänen vihollisensa on talon sisällä ja sinne olisi päästävä. Ninjapallon täytyy edetä hitaasti. Hän on sentään vihollisensa reviirillä. Ninjapallon täytyy mennä taloon salaa ja ninjamaisesti! Ding dong! Eli käytännössä ninjapallon idea oli se, että sä halusi olla supersankari nimeltään ninjapallo. Mutta oikeesti se oli täys luuseri kaikessa, mitä se teki. Isä, mikä tuota miestä oikein vaivaa? Miksi hän pukeutuu hassusti? No, hän on vain vähän hyperö. Hän luulee olevansa supersankari. Eikä vain luule! Hän on! Moiset mitättömyydet ninjapallo voisi sivaltaa kahtia! Ja oikealla miekällä se voisi onnistua paremmin. Nyt me mennään tosi syvälle nimittäin. Täällä on mun luonnoslehtiö. Täällä on lähinnä Hesasta ja Vesasta kaikkia juttuja, mutta täältä itse löytyy mielenkiintoista tietoa myös Smailimaan sankareista. Ja täältä löytyy sellaista mielenkiintoista tietoa, että alun perin kirpypelisarjasta Meta Knightin oli tarkoitus olla ninjapallon kaikista pahin vastustaja. Se oli musta vaan sairaan hauska idea, mutta mä en ikinä tannut yhtäkään tarinaa tehdä, missä olisi ollut Meta Knight ja ninjapallo. Tuo oli varmaankin sitä aikaa, kun mä piirtelin paljon kirpyä ja Meta Knightia, koska ne oli helppo piirtää, ne on yksinkertaisia pelihahmoja, joten sen takia totta kai mä halusin ne tuohon universumiin. Täältä löytyy myöskin ninjapallosta concept arttia. Jotenkin sympaattista, kuinka paljon vaivaa mä näihinkin näin. Muita henkilöitä Smailimaan sankareista oli Bob ja Rob, eli ne on tällaiset kaksi kaverusta, joilla on eriväriset pipot. Hei Bob, voisitko hakea minulle tuon hansikkaan? Totta kai! Tässä on itse tarina, joka perustuu tositapahtumiin. Lippunen herra. Oi, oli kiltteä, kun pyysit minut mukaasi elokuviin. Eikös vain, ja mä maksan, baby. Ja ne olivatkin sitten viimeiset liput. Mitä höpiset, teillähän on tuossa vielä useita. Jep, mutta nämä liput on varannut eräs nuori poika. Kop kop. Ja tää tilanne on oikeasti tapahtunut mulle. Mä en muista mikä Harry Potter-leffosta, se oli tyylin 3. tai 4. tai jotain. Ja oli tarkoitus mennä katsomaan sitä kaverin kanssa, just meidän edestä tyyppi sai lipun. Ja sitten kun me mentiin siihen, oltiin sieltä, okei, tää on loppuun myyty. Sitten mä olin silleen, teillä on tossa kyllä 4 lippua. Ja sit se oli vaan silleen, että niin, mutta ne on varattu. Ja sit sieltä tulee yksi mun tuttu mun yläkoulustani, ja sillä oli 3 tyttöä mukana, ja se oli vähän sellainen tyyppi, joka mä ite näin aina vähän sellaisena ylimielisenä, ja se oli tosi ärsyttävä tilanne, että totta kai se on nimenomaan varannut liput, ja se vie jotain tyttöjä leffateatteria. Se oli ärsyttävää. Mä vieläkin sanoisin, että Smailimaan sankareissa oli tosi paljon potentiaalia, vaan sen takia, että se kertoi yhden pienen kaupungin asukkaista. Siinä ei ollut varsinaisia päähenkilöitä, tai oli toki, mutta se kertoi tasavertaisesti kaikista kylän asukkaista. Mä ajattelin, että se olisi sellainen vähän niin kuin Salatut elämät, eli siellä on paljon rinnakkaisia tarinoita, bla bla bla, tosi unikkia. Ehkä mun ei kuitenkaan sitten mielenkiinto ihan täysin ollut siinä, mutta myöhemmin se on vähän kaduttanut. Mä olisin halunnut nähdä, että nämä tarinat olisi evolvannut vielä pidemmälle. Ja Meta Knightkin olisi päässyt olemaan tarinoissa. Oi pojat, sellaisia sarjakuvia se Joona on tehnyt.
Mä muistan, että mulla oli jotain muitakin tyyliin yksi sivu, jotain random sarjakuvaa, mutta niistä ei ikinä tullut se enempää. Mutta nää Makke ja Smilimaan sankarit oli sellaiset, mitkä mä halusin erityisesti näyttää, koska... No, niin kuin tiedätte, mä teen näitä videoita itselleni. Mä haluan dokumentoida näitä itselleni. Mä 5 vuoden päästä voin palata tähän videoon ja olla sieltä, että totta, onpa kiva, että mä oon kertonut Makesta ja Smilimaan sankarista, koska sit se muistuttaa mua, että mistä siinä oli oikein kyse. Mutta luonnollisesti mä kiitän teitä siitä, että te jaksoitte myöskin katsoa tämän videon, ja toivottavasti myös teistä. Tää oli ihan yhtä mielenkiintoista kuin mun mielestäni näitä nostalgisia juttuja mä jakaa näillä videoilla, joten... Kiitoksia teille vielä. Ja kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavissa videoissa, mutta kertokaa vielä kommentissa nopeasti, ootteko te itse olleet kiinnostuneita sarjakuvista ja ootteko jopa joskus itse koittaneet piirtää omia. Kertokaa vaikka näistä asioista. Nähdään.